Esses fikidos tumbaga ki. Ore sa huomio tänne kaikki. Tarkkaamme matkaan vauhtia mennään. Ei, et sinä, kirjat aina ensin. Poketti, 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 bak, apra, kapra, naprama. Istukaa kokonaan, kaikki mukaan mahtukaa. Mikitus, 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 bum, blästi, digitaarium. Sokerikippossa teepano jo tarpeeksi säröllä. No niin, aloitetaan taas. Aloitetaan taas. Missä oli poika? Hakketipaketi. Oi niin, aivan. Hakketipaketipaketipak. Kaikki sujuu leikissä. Homma kohta maalista ja kaikki mukana. Ei, jättäkää! Buruli, dam! Tämä on varas kohta! Hikitus, bun, presto, digitorium! Hikitus, bun, presto, digitorium! Hurja tapa pakata!